Aktiivisesti vaan, aina miettii mitä. Hyvä Matti, kiinni vaan, kiinni vaan. Ja selkä ylös, selkä ylös. Selkä ylös. Sieltä vaan viippaa, viippaa, just toi. Hyvä. Pidä siinä hetki. Polviväliin, polviväliin. Sait pisteet. Älä päästä viippaa takaisin. Hyvä, nyt paina sitä kaverin oikeeta olkapäätä alaspäin. Vasenta. Heti paino sitä kaverin vasenta olkapäätä vaan alaspäin. Pääsit sieltä ohittaa. Työnnä vaan sitä vasenta olkapäätä alaspäin. Paina Matti kaverin päätä sinne vasemmalle. Nyt vasemmalle. Ohi sieltä vasemmat puolelta. Ja edetään taas vähän. Pidä nilkka siellä, pidä nilkka. Ja katkarapu ulospäin, ulospäin, ulospäin. Hyvä. Hyvä. Kädet piiloo. Matias Keskola, Brasilian syy. Tampereen jyrkikoulun Janne Haapakari. Mä lähden vaan kaivaa sieltä. Hopealle Olli Lahtinen, Tampereen jyrkikoulu. Hyvä. Jalka läpi sieltä ja mauttiin. Nilkka kiinni ja katkarapuu. Käänny polvet yhteen, älä päästä jalkaa pois. Sinne vaan, karku, hyvä, palauta. Ja sit lähdet liikuttaa, underhookki. Kaivaa underhookki vaan. Tulee. 3 minuuttia jäljellä, Petri. Koukistat ja ojennat, liikuta vaan. Liikuta vaan, Matti, liikuta.